Joo, mä kerron tosiaan Karviaistien arkkitehtuurikilpailusta ja siinä on tosiaan monia erityispiirteitä. Eli samoin kuin Asmo tuossa kertoi, niin tässä on myös kysymys peruskorjaamisesta ja siihen liittyvästä tai kytkeytyvästä arkkitehtuurikilpailusta. Ja nehän on jo sinällään niin kuin harvinaisuuksia Suomessa. Ja en ole ihan varma, onko tämä ihan ensimmäinen tämmöinen, joka on yhden asuntokohteen peruskorjaamiseen liittyvä arkkitehtuurikilpailu, mahdollisesti on. Ja olen oikeastaan ylpeä siitä, että tämmöinen on tehty. Ja tosiaan vielä tämmöinen oikein lähiöiden lähiö Malmi Helsingissä. Ja mä edustan tilaajaa eli omistajaa. Eli me omistetaan se kyseinen vuokratalokohde, jossa on 8 asuinrakennusta ja 142 asuntoa. Meillä Hekassa energiatehokkuus, kestävyys, ympäristöasiat on todella tärkeitä ja uudistuotannossa, jota me tehdään tosi paljon vuosittain, noin 700 uutta asuntoa, niin siinähän nämä asiat jotenkin tulee vähän niin kuin automaattisesti, että määräyksethän vaatii jo tiettyjä asioita, joskin me kyllä ylitetään ne useasti, mutta sitten peruskorjaaminen on vähän erilaista toimintaa Suomessa, mutta me korjataan myös tosi paljon, yli 1000 asuntoa vuodessa, ja meillä on kyllä ihan keskeisenä asiana siinä energiatehokkuuden parantaminen lähes aina, ja sitten ylipäänsä nämä ympäristönäkökulmat. No, miten tähän Malmin kohteeseen päädyttiin ja mitä siinä sitten tehtiin, niin se lähti kyllä oikeastaan kaupungin ja meidän yhteisistä ajatuksistamme siitä, että halutaan etsiä myöskin uutta ratkaisua sille näille kaikkien isojen lähiöiden korjaamiselle, koska ihan ensimmäinen vaihtoehto, joka lähes aina tulee ensimmäisenä mieleen, on purkaminen. Purkaminen, ja se varmasti on tosi hyvä vaihtoehto monestikin, mutta ei aina. Ja tässä lähdettiin miettimään, että jos löydettäisiin joku kohde, jota ei lähdettäisikään purkamaan, vaan lähdetään miettimään uudenlaista tapaa korjata se, ja sitten myöskin täyttää toinen kaupungin keskeinen tavoite, eli tiivistää, täydennysrakentaa aluetta. Ja niin me sitten löydettiin tämä Malmin meidän kohteemme, koska se oli aika tehottomasti rakennettu, 3-4-kerroksisia kerrostaloja ihan siinä Malmin ydinkeskustassa, joka Malmi on muutenkin Helsingin kaupungin ihan keskeinen tämmöinen uudistamiskohde, jota parannetaan, tehostetaan ja tehdään viihtyisemmäksi ja liikennejärjestelyt tukee sitä. No, mutta tämä siis löydettiin tämä kohde ja me tehtiin siitä ennen kuin edes lähdettiin arkkitehtuurikilpailuun miettimään, niin tehtiin vielä laskelmia, jossa tutkittiin sitä, että hiilijalanjälki mielessä, että kumpi on viisaampaa, purkaa ja tehdä uudet vähän isommat talot vai sitten niin, että lähdetään korjaamaan ja tehdään lisäkerroksia ja saadaan sitä kautta sitten lisää rakennusoikeutta, lisää asuntoja ja lisää tehokkuutta sinne alueelle. Ja kyllä se laskelma ainakin osoitti, että se purkaminen on huonompi vaihtoehto. Ja niin me lähdettiin sitten miettimään, että tämä Malmin kohde otetaan nyt kohteeksi. Sitten yksi keskeinen asia oli vielä se puurakentaminen, niin haluttiin sitä puurakentamista edistää. Niin senpä takia lähdettiin jo siinä kilpailuohjelmassa sitten siitä, että se olisi puurakentamista, eli tämmöistä kuorivaa saneerausta, niin kuin puhutaan. Eli vanhat betonielementit pois ja tilalle uudet puujulkisivut ja sitten korotetaan niitä rakennuksia 2 kerroksella. Ja tällainen kilpailu sitten järjestettiin ja toisin kuin tämä, mistä Asmo kertoi, joka oli jo talokin valmis ja muuta, niin tämä on aika tuore tapaus. Kilpailu pidettiin viime syksynä ja saatiin siinä sitten ihan semmoinen kilpailuohjelman mukainen lopputulos ja se, joka siinä voittajaksi sitten valikoitui, tämmöinen Metsäpuilta niminen kohde, niin se on juuri täyttää tämän kilpailun kriteerit. Ja nyt meillä on sitten suunnitelma sille, miten Malmin alueelle tehdään tämmöinen uusi hieno hanke ja lisää asuntoja, noin 85 kappaletta, se on aika paljon sekin. Tämä täyttää ne kaikki edellytykset ja nyt on sitten vaan pieniä, ei olla vielä
pitkään aikaan kävelemässä siellä uusissa asunnoissa eikä pihalla, mutta haasteita riittää, eli siinä tietenkin jo asemakaavamuutokset tarvitaan. Ja sitten ehkä suurimpana haasteena, kun me tehdään tätä kohtuuhintaista asuntotuotantoa, on se, että saadaan sitten ne uudet rakennuskustannukset, korjauskustannukset mahtuun tähän ARAn hintaraamiin, joka on aika tiukka. Mutta olen tosi iloinen ja oikeasti purkamiselle on vaihtoehto siis.